Moi, mä teen nyt tän vidin, minkä mä lupasin, ja mun ääni kuulostaa nyt ihan oikeesti tosi inhottavalta, koska mulla on kuumetta ja mä oon kipeä. Ja siis mulla on nyt sitä asiaa, että kun moi kaikki, mä teen nyt tän videon ja mulla on kipeä, niin sen takia mun ääni kuulostaa täältä. Ja mulla on nyt vähän kiitettävää teille. Tai siis mä kiitän teitä kaikki, koska mä oon päässyt 3 leveliä 2 kuukauden aikana ylöspäin. Se on tosi kivaa. Ja siis voitte antaa mun nimmuja, toikkeja ja tällaista. Ja niin. Mutta nyt mä alan näyttää niitä, jotka halus tähän videoon. Ja sit niitä rakkaimpia. Eli Sussu halus tähän videoon. Pyytäkää sitä kammuksia, antakaa nimmuja. Sitten Disko eli mä. Pyytäkää siitä kammuksia, antakaa sillekin nimmuja. Sitten oli joku tällainen, ketä mä en edes tiedä. Badme02. Pyytäkää kammuksia, antakaa sillekin nimmuja. Ja nyt mä aloitan noista rakkaimmista. Tää ei oo sit mikään järjestys tai mikään. Elikkä Alli, ollaan tunnettu ehkä vasta pari kuukautta, susta on tullut mulle ihan sikahi niinku tärkeä. Ja antakaa Allille kaikki nimmui, toikkii, erkkoi, turhia vaatteita. Sitten on Didi eli Kendra 103. Didi, sä oot ihan uskomaton ihminen ja mekin ollaan tunnettu ehkä vasta vielä pari kuukautta, mutta susta on mulle tullut ihan sikaläheinen. Ja antakaa Didillekin kaikki nimmuja ja tällaisia erkkoja. Sitten on Gabriella 9. Mä oon tunnettu Gabriella sunkaan niin kauan kun mä oon ollut Movessa ja meistä on niinku me ollaan kuin siskoja. Ja siis mä en pystyis elää ilman sua. Antakaa Gabriellalle myös toikkia nimmuja ja auttakaa sitä famissa. Sen voidaan mennä ihan suoraan näin. Sitten on Admin. Mekin ollaan tunnettu vasta pari kuukautta, mutta ei se haittaa. Se on tosi kiva. Me tutustuttiin Nikon kautta. Puolet munkaan muist. Mä tunnen sen tai kun ne on nostakaa. Niin me ollaan tunnettu niinku tosi vähän aikaa, mutta musta on tullut tosi tärkeää mulle. Antakaa Adminillekin kaikkia toikkia ja erkkoja ja tällaisia. Sitten on maailman ihanin ihminen, jonka nimi on Nicolette, eli Niksu, eli Niko. Oikeesti, Nicolette, sä oot ihan paras ihminen. Ilman sua mä en vois elää, sisko. Oikeesti. Oot ihanin ihminen. Auttakaa tätä ihmistä famessa. Tehkää kaikkenne, että se pääsee leveleet ylöspäin. Antakaa toikkia, antakaa erkkoja, antakaa nimmoja ja tällaisia. Mutta juu. Anteeksi, tää mun ääni meni nyt vaan vielä kähäämmäksi ja mä kuulostan nyt ihan idiootilta. Mutta joo. Tällainen on minun ääneni, kun olen kipeä. Älkää dissatko, mä teen uuden videon sit kun mä oon terve. Ja se tapahtuu varmasti viikonloppuna. Moikka!